Puualan perheyhtiö Korvenranta on tehnyt parasta puusta jo reilun 100 vuoden ajan. Yli sukupolvien kantanut tietotaito ja nykyisen omistajapolven innovatiivinen yrittämisen ote luo pohjan jatkuvuudelle. Tänään tehtaalla työskentelee jo 4. sukupolvea. Mutta mistä kaikki on saanut alkunsa? Isoisä Artturi oli varsinainen visionääri. Hän innostui kaikesta uudesta ja hänellä oli aina katse eteenpäin. Alussa työt tuli ovista ja ikkunoista ja sitten repertuaaria laajennettiin niin, että tehtiin linja-auton korea ja 50-luvulla toimitettiin jopa puutavara Linnanmäen legendaariseen Vuoristorataan. Isämme Riston aikana luotiin perusta nykyiselle liiketoiminnalle. Pankkisalien, hotellien ja ravintoloiden sisustamisesta siirryttiin kalusteiden ja kalustekomponenttien alihankkijoiksi. Vanhimmat nykyisistä asiakkuuksistamme onkin 60-70-luvun taitteesta. Perheyhtiön juuret ovat Lahden seudulla Kärkölässä. Nykyisessä tuotantolaitoksessa Korvenrannan liiketoiminta on keskittynyt kalustekomponenttien sopimusvalmistukseen, projektikalusteisiin ja levyjen CNC-työstöön. Yritys tunnetaan insinöörimäisestä tarkkuudestaan ja erinomaisesta asiakastyytyväisyydestä. Me toimitaan sopimusvalmistajana useille eri toimialoille ja tehdään kestäviä ja korkealaatuisia tuotteita. Meidän asiakkaat edustavat arvostettuja kotimaisia brändejä omilla sektoreillaan ja se kertoo varmasti osaltaan meidän tekemisestä. Materiaalien tuntemus, materiaalien työstämisen taito ja teknisten yksityiskohtien ratkaiseminen ovat vahvuuksia, joiden ansiosta Korvenrannalla pystytään vastaamaan hyvin erilaisiin tarpeisiin. Toimeksiannot voivat olla kokonaisuuksia, joissa otetaan vastuuta suunnittelutyöstä alkaen, aina kokoonpanoon ja kalusteiden loppuasennuksiin asti. Tai yritys voi toimittaa tilaajille valmiiden piirustusten mukaisia komponentteja. Tilavissa ja energiatehokkaissa tuotantotiloissa on käytössä joustava tuotannon ohjausjärjestelmä, joka mahdollistaa kaiken kokoisten projektien hallinnan. Teknistä edelläkävijyyttä on pidetty perheyhtiössä aina tärkeänä. Tehtaan monipuolinen konekanta edustaa alan huipputekniikkaa, jolla voidaan vastata tiukkoihinkin tilausaikatauluihin. 8 erikokoista CNC-työstöasemaa takaavat, että kuhunkin työhön voidaan käyttää juuri siihen parhaiten soveltuvaa tekniikkaa, materiaalitehokkaasti. Automaattivarastoista löytyy vakiona satoja erilaisia levymateriaaleja luotettavilta tavarantoimittajilta. Käytössä ovat myös muun muassa levyn paloittelusaha ja nollasauma listoituskone, jolla saavutetaan hygieeniset ja näkymättömät liitokset. Moderni, ympäristöystävällinen pintakäsittelylinja, jossa käytetään turvallisia, vesiohenteisia, UV-kovettuvia lakkoja ja maaleja sekä joustava heloitus- ja kokoonpano-osasto. Asiantuntevaa ja kokenutta henkilökuntaa koulutetaan jatkuvasti omaksumaan uusimpia työtapoja, materiaaleja ja laitteita. Vastuullisuus on olennainen ja luonnollinen osa Korvenrannan päivittäistä työtä, ja se ulottuu aivan kaikkeen toimintaan, aina henkilöstön hyvinvoinnista ympäristöasioihin. Tehtaan kaikki toiminnot kuuluvat sertifioitujen laatujärjestelmien piiriin. Arvot yhdistävät meitä ja asiakkaitamme ja me uskotaan vahvasti kumppanuuteen. Pitkäaikaiset asiakassuhteet ja tiivis yhteistyö asiakkaiden kanssa on liiketoimintamme ihan kantava voima. Jokaisella asiakkaalla on oma yhteyshenkilö, joka takaa sujuvan projektin hoidon. Me jaetaan mielellään ammattitaitoamme asiakkaille ja autetaan haastavienkin projektien kanssa. Kehittämällä tuotteita yhteistyössä ja etsimällä luovia ratkaisuja päästään haluttuun lopputulokseen. Ja parhaimmillaan syntyy uutta. Systemaattinen panostaminen omaan osaamiseen sekä tuotannon kehittämiseen tekee Korvenrannasta varman toimittajan, teknisen asiantuntijan ja luotettavan yhteistyökumppanin. Ja myös mukavan työpaikan. Korvenranta. Intelligent Woodworking.